videon. Tänään mä haluaisin puhua mun elämän pelottavimmasta hetkestä, okei? Ennen kuin mennään videoon, niin tämän päivän kysymys on, mikä on ollut sun elämän pelottavin hetki? Joten muista jättää kommentti alas, mikä on ollut sun elämän pelottavin hetki. Ja niin, mennään vaan siihen tarinaan. Tää tapahtui Vaasassa, kun tehdään kaikki tarinat melkein. Mä olin 11, niin mä asuin sen Olympiassa. Se oli suunniteltu oikeastaan aika hyvin. Siinä oli niinku 4 pihaa, keskellä oli kenttä, missä kaikki yleensä oli. Siellä chillattiin, pelattiin futista. Niin, me oltiin siellä pelaamassa futista. Siellä oli semmoset puiset, niinku, puiset semmoset korot, mihin voi istua. Vähän niinku ties on niin, mikä on ne korot. Semmoset, mut ne oli aika melko korkeita, että siihen pystyy istumaan ihan mukavasti, ei tarvii, polvi ei ollut naamassa eikä mitään sellaista. Mut niin. Niin sit yhtäkkiä, siihen tulee yksi jätkä. Se oli somalialainen, okei? Mä en tiedä, onko siellä väliä, oliko se somalialainen vai ei. Kerroin pahan vaan. Mut niin, sillä oli kädessä semmonen puinen tanko. Se jätkä vaan täysillä löi johonkin ikkunaan. Se oli jonkun toisen somalialaisen ikkuna. Se löi vaan täysillä siihen. Se ikkuna meni rikki. Kaikki lähti juokseen ihan täysille. Lähin suoraan kotiin. Mä olin siellä joku 30 minuuttia, mä tulin ulos, mä näin poliisit. Ja mä tein mitä jokainen 11-vuotias tekis. Mä seurasin niitä yhteen kioskiin. Se kioski, joka suljettiin. Niin se jätkä oli siellä. Poliisit vaan otti se ulos sieltä kioskista. Se ei halunnut aluksi tulla sieltä ulos. Niin sitten se piti oikein pistää rautoihin ja vetää sieltä pois poliisiauton siihen taakse. Niin sitten se meni kai putkaan. Viikko kului, me oltiin taas siinä kentällä chillaamassa mun kaverin kanssa. Sen nimi voisi olla vaikka Matti, okei? Me oltiin chillaamassa Matin kanssa. Siinä oli minä, Matti ja sen pikkuveli ja sitten yksi mun luokkalainen tyttösen, niin vaikka voisi olla Sofi, okei? Me oltiin siinä tälle, pelattiin futista. Yhtäkkiä me nähdään se jätkä, se joka rikko se ikkuna, se kattoi meitä päin, se oli niin vihainen, se varmaan luuli, että me syytettiin, että me oltiin se, joka kerrottiin, että se oli siellä kioskilla. Se tuli meitä päin, sillä oli pyörä, meillä ei ollut mitään, mä lähin. Mä ja Matin pikkuveli lähettiin juokseen. Ja sit Matti ja Sofia, ne jäi siihen jostain syystä, mä en tiedä, eikö ne jaksanut lähteä juokseen vai mitä ihmettä. Me lähdettiin juokseen, juostiin niinku yhtään alamäkeä, me katsottiin taakse, mä näin kun se Matti osoitti meitä päin. Ihan niinku se syytti, että se oli nuo, tai jotain semmoista. Mä olin vaan, oh my, ei kai se syytä meitä, että me oltiin se, joka niinku kertoi siitä. Sitten mä menin yhdelle läheiselle koululle, se ei ollut pitkä matka sieltä, joku 200 metriä. Se Matin pikkuveli lähti suoraan kotiin, sitä ei kiinnosta, oli niin peloissa. Mut niin, mä menin siihen koululle, mulla oli vessa, että mä menin kuselle puiden taakse, mut se silti näki mut jotenkin. Se jätkä, joka rikko se ikkuna, se tuli siihen. Mä näin, kun se oli tulos pyörällä. Se tuli niin nopea, että mulla oli edes turha lähteä pakoon. Niin, mä vaan nostin housut ylös, mä katoin sitä. Sillä oli yksi käsi taskussa ja toinen käsi sen niinku otti musta silleen kauluksesta kiinni. Mä olin 11, olin silleen oh my, jos sillä oli joku puukko tai jotain, mä olin niin peloissaan. Sitten se sanoi, että kuka oli se, joka syytti mua. Sitten mä sanoin, en mä tiedä, varmaan joku niistä just noista somaleista. Niin sit se vaan sanoi, että oliko se Abdi. Sitten mä sanoin, en tiedä, saattaa olla. Sitten se sanoi, kerro nyt, saat niinku karkki. Mä voin ostaa meille iso karkki joku laatikko tai pussi. Ja sit me molemmat syyvän siitä. Mä katsoin sitä, luulitko sä, että mä oon joku 8 vai mitä ihmettä? Mä sanoin, joo, se saattoo olla abdi. Mä tulin takas siihen kentälle. Niin sitten mä näin sen Matin. Kysin siltä Matilta, miksi sä edes osoitit meitä? Sit se sanoi, että se osoitti, että se abdi oli muka siellä päin, minne me juostiin. Mä olin vaan, mitä ihmettä? Ja sit se Sofia, se sanoi, että se syytti meitä. Mut tietysti mä uskoin sitä Matti, koska se oli silloin mun paras kaveri. Joo, sellainen tarina tää oli. Muista, että ala sun pelottavia hetkiä. Niin, muista, että tykkää se tilata. Ja niin kuin aina, mennään ensi kerran. Moro.